Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa seuraamaan uutta videota. Ja mulla on tähän kirja tässä aamulla, joten otsikossa näette, että tässä videossa näytän, että mitä minä, Sofia Elle, syön päivässä. Oikeastaan tässä on 2 päivää, koska tänään on työpäivä plus huomenna on vapaapäivä. Ja tästä tulee silleen ennenkin työpäivän ja vapaapäivän ruuat. Koska kaikki on sillä, että olet anorektikko, et syö mitään, syö enemmän, niin haluaisin nyt sitten näyttää oikeasti, että mitä kaikkea mä syön päivän aikana. Joten nyt on aamu, joten on aamupalan aika. Niin kuin sanoin, mulla on kiire, niin mä en nyt kerkeä tekemään mitään aamupalaa. Joten ensimmäisenä mulla on aamupalattu sipsibussi. Tässä on Grain Waves Honey Glaze Barbecue Flavor. Sipsejä. Ja sitten mulla on limpparia. Apple Blast Lucasade. Lucasade, joo. Tämmöstä. Tämän syön nyt niin tässä nopeasti. Ja sitten okei, mulla on vielä... Mulla on täällä myös muutama keksi. White Chocolate Cookies. Niin näitä syön nyt tästä. Sitten alhaammin, koska mun pitää kohta lähteä. No mitä vielä meikata. Joten nähdään kohta. Mutta mä menen ensimmäinen ateria. Sipsibussi ja keksejä. Limun kera. Terveellinen aamupala. No niin. Siis tulin juuri töistä. Sen takia näytän täältä. Tai siis sen takia mulla on naamassa, koska jouduin tekemään. Tai olin niinkään, mä olen kasvomallina niinkään näille asioille. Mutta kello on nyt joku vähän yli 4 ja mä en oo syönyt nyt 8 tuntiin, koska en syönyt koko päivänä. Koska ei ollut aikaa, eikä mulla ollut nälkä ja mä en niinkään halua syödä silloin, jos mulla ei ole nälkä. Siis mulla on lavassakin tätä glitteriä, siis joko puolella. Mutta nyt on nälkä ja ruoan aika. Ja tänään mulla on... Ruoksi vegetarian spaghetti and veggie balls. Mä en tiedä mitä nois on noissa. Kasvispullista, mutta näyttää kuitenkin ihan sika hyvältä. Ja siis mä oon syönyt tätä ennenkin. Mutta tää on ihan sika hyvää. Pitää vaan tehdä reikiä tähän nytten. Kuinka monta? 4 minuuttia. Living. Mä en saa käyttää mikroa, niin mä painan tästä. Noin 4,5 minuuttia. Siellä. Sitten, mä oon tullut mikrosta, niin mä laitan sinne vegaani majoneesia. Siis tämä maistuu ihan samalla kuin oikea majoneesikin, mutta tässä vaan ei ole kananmunaa, eikä maitoa, eikä mitään. Aha, sitä on niin hyvää. Laitan ihan sekaan tota. Sormeni. No niin, nyt maistetaan. Alan nyt katsomaan Rough Night Netflixistä, mutta sitä ennen maistetaan tässä kaurasta, niin tässä tulee pieni mukbang. Mitä vittu on nyt? Siis ihanaa kotona. Siis mun ei pitänyt mennä töihin, mutta sitten meni. Mun piti aika olla 2 tuntia, mutta sitten mä olin ahkera ja kysyin, että tarvitsetteko vielä. Sitten tarvitsikin minua. Mä en muista myös näin lihapullat maistuu, koska siis tää ainakin tuoksuu sillä, että tässä olisi niinku oikeeta lihaa. Mikä on silleen mindfuck, koska tää on niinku vegaania. Mutta tänään siis tarjota, että olen vegaani, koska... Okei, tänään mä oon kyllä syönyt pelkästään vegaanistitissiin. Mä en muista, oliko se sipsit. No oikeeksi, ei oo vegaania, mutta kuitenkin. Tää ei ole mikään niinku vegaani ruokablogi, vaan siis tämä on vaan Soffen ruokablogi, että mitä Soffe syö päivässä. Tää näyttää ihan oikealta. Sillä... Mindfuck.
Tää on niin hyvää. Oh my god. Siis täydellistä. En tiedä mitä näissä pullissa on. Kasvispullissa. Siis mä oon ihan koiran karvoissa, kun meidän töissä on koira. Ja niin pieni pomeranian, niin on koiran karvoista. Mutta syön tämän. Ja tämän jälkeen siis ostin herkkuja myös. Animasin kurkun. Siis kurkku on myös mun uusi lemppari snacksi. Tai silleen, sillä ei kurkku nyt silleen mikään maailman terveellisin. Tai siis on terveellinen, mutta silleen eihän tässä periaatteessa ole muuta kuin vettä. Mutta siis sitä täyttää ihan sika hyvin. Ja tää on hyvää, tää on halpaa ja tää niinkään kosteuttaa. Esimerkiksi tarrassa, tai silloin kun on tullut kotiin paarissa, niin kurkku on ihan sika hyvää. Se on niinku rapeeta, raikasta ja varsinkin sitten jos on kylmää. Se tuntuu hyvältä tuolla kurkussa. Oh my god, jää sen liian ison palan. Oh my god, sattuu. Tää on siis aina katsoa elokuvaa, syön ja sitten sen jälkeen syön jotain snacksia, mutta laitan teille. 19.29 ja mä tuhosin juuri tämän. Siis ostin tän Suomesta, kun oli viimeksi, niinkään viikko sitten, 2 viikkoa sitten. Ja siis olin niinku jättänyt sen tonne mun. Siis se on mun ruoan, koska olen maksettava. Mut siis olin jättänyt sen tonne ja en niinku ollut muistanut, että mulla on tämmönen, se oli ilonpäivä kun löysin, mutta se on nyt tuhattu. Ja se nyt on seuraavien herkkien vuoro, syön nää, sit syön nää ja osan näistä. Okei, osan näistä myös, en varmaan jaksa kaikkea, mutta siis tää on mulle lemppari suklaapatukka. En ole pitkään aikaan ostanut, koska näitä ei oo ihan joka kaupassa täällä, mutta nyt näin osui silmään tämä, niin ajattelin pitkästä aikaa ostaa tämän. Tää on ihan sika hyvää. Nyt on perjantai-ilta, mutta siis mä olen 2 viimeistä viikkoa tai viikonloppua ollut menossa. Niinkin edellisviikonloppuun mä olin laivalla ja viime viikonloppuun mä olin Prideella ja mä en ole vieläkään päässyt yli siitä. Mutta nyt halusin tämän perjantain viettää kotona. Joo, tää on niin hyvää. No niin, tämän päivän toinen ruoka on vanha kunnon pot noodle original curry. Tää on niinkun, siis mä lasken tän oikees ruoas, koska tää on ihan sika hyvää. Siis en vaan saa selittää, että tässä on varmaan ihan vitusti suolaa ja kaikkea paskaa. Tää on sika hyvää ja täyttävää, sillä mä tuun tästä niinkun täyteen. Joten syön tämän. En ole avannut vielä keksipakettia, mutta karkitseeni kyllä. Jolla on 22.26, eli puoli 11. Joten nyt tää on mun niinkun iltapala. Iltapala, mut mulla on kyllä iltapalaksi vielä kullia tulossa. Joten sekin on kivaa, että tulee sitten maksu täyteen siitäkin. Ja tästä. Joten living. Siis oreot on niin hyviä. Mä en muista, kun se vaan viimeksi syönyt näitä, mutta siis nää on niin ihan sikoivia. Nyt mä muistin, että oreot on vielä parempia, jos niin laittaa maapähkinävoita päälle, niin kuin tähän. Se on ihan sikohyvää. Tai nutellaa, tai frostingia. Ihan sikohyvää. Mutta nää on hyviä näin yksinäänkin. Katon. Mikä vissiin amman nimi on? Lähinnä. Morgan. Morganin uutta videota. Niin, kello tulee kohta 1 yöllä. Ja nyt on... Ja nyt on viimeisten keksien aika. Mutta tässä oli tosiaan tämän päivän ateriat. Tämä oli vähän erilainen, koska niin kuin sanoin, niin syön eri lailla silloin kun käyn töissä ja silloin kun oon kotona. Mä syön jotenkin silleen, mä syön vaan enemmän silloin, kun mä oon vaan kotona. Kuvan vielä huomisen ja ehkä ylihuomisenkin ruuat, niin näette sitten, että mitä mä oikein, tai siis silleen niin kuin vähän realistisemman kuvan siitä, mitä mä syön
Mutta nyt on Soffen aika mennä unten maille, joten hyvää yötä. Ja nähdään aamupalan merkeissä. Niin, hyvää huomenta ja terveisiä täältä Sofian sängystä. Siis mä en tiedä, minkä takia mä nyt niin aloin katsomaan tästä mun pieneltä ruudulta, kun minulla on tässä iso televisio, mutta katson kuitenkin nyt uusimman videon, missä on Liz, Buggy ja Shane, ketkä oli siis joskus ennen nyt tässä, mutta nyt kaataa vähän teitä. Kello on nyt jo siis 12:30, mutta mä oon siis herännyt jo 3 tuntia sitten, mutta editoin yhden videon valmiiksi. Mulla on silleen aamuisin, tai silleen tälleen viikonloppu aamuisin, niin silleen jos mulla on jotain tehtävää, niin mä haluan tehdä sen silleen heti, kun silleen se mä tiedän, että jos mä otan aamupala, niin sitten mä haluan katsoa jotain samalla, niin mä nyt hoidin ton eritoimisen pois alta, ja nyt mä vasta niinkön syön ja rentoudun ja katson. Niin sit mun ei periaatteessa tarvitse tänään tehdä mitään, koska toi on ollut mun päivän. Tai siis onhan tänään muutakin tekemistä, mutta silleen toi on ollut mun päivän tehtävä, ja se on tehty nyt, ja nyt mä voin syödä aamupalaa. Mulla on tässä aamupalana Alpro soija vaniljajogurttia, ja sitten on tämmöstä hedelmämysliä, missä ei oo niinkön lisättyä sokeria. Tää on ihan sika hyvää. Musta jos tää ei oo tarpeeksi makeeta, niin sitten mä laitan tähän hunajaa. Mut joo, siis mä oon outo silleen, koska mä tykkään, että tää myslin ja jogurtin suhde on tämmönen niinkön puolet ja puolet. Silleen tää ei oikeestaan muisteta niinkö mitään. Tai sitten ei muisteta niinkö jogurttia. Mut tää on ihan sika hyvää. Ja sitten aamujuomana, siis join jo 0,5 litraa vettä. Mutta mulla on orange and mango juice. Niin täällä lähtee nyt päiväkäyntiin. Joten, see ya! Siis, katsokaa, siis mä löysinkin maapähkinävoita. Ja nyt mulla on oreoita, joten, jee! Yeah. Siis oikeesti tätä on aikuisen ihmisen elämä parhaimmillaan. Että voi istua sängyssä lauantai keskipäivänä ja syödä keksiä, missä on maapähkinävoita päällä. Tää on niin hyvää. Siis katson vieläkin YouTube-videoita. Ja nautin nyt tästä aamun hetkestä, joten peace. Siis tämä tapahtui, siis löytänyt täältä, koska mulla oli tylsää ja olin sillä, että haluan meikata, joten meikkasin täältä. Mutta, tai siis meikkasin tämän meikin, mutta olen siis huono YouTuber, koska söin, enkä näyttänyt teille. Mutta siis söin yhden tämmösen niinkön valmisaterian taas, tai niinkön kasvislasagne, missä oli siis kasviksia ja lasagnea ja tomaattikastiketta. Ja siis oli ihan sikke hyvää. Siis tää meikki on aivan sika upea. Mutta mä teinkin tästä 3 osasen tästä videosta, koska huomenna mun ei tänään pitänyt mennä ulos, mut sit mä olin niinku laittautunut. Sit mun kaveri oli silleen, että oh my god, sä näytät upeat, että mitä sä teet tänään. Mä silleen, että en kirjallisesti mitään, että mä olen vaan niinku kotona. Mut sit se oli silleen, että oh my god, että nyt lähdetään ulos, joten mä menen tänään ulos. Joten huomenna saatte tarrapäivän ruoka-annoksen, tai mitä syön ja juon silloin, kun olen darrassa. Joten tässä on kaikki Soffen työpäivä, vapaapäivä, darrapäivä. Kaikki Soffen ruokailuympäristöt ja ruokailutottumukset. Joten joo. Ja tässä nyt varmaan syön vielä tänään joku sipsipussin, semmoisen pienen sipsipussin. Mutta näytän ne sitten. No niin, hyvää, mä en sano huomenta, mutta oikeastaan iltapäivää, ruokapäiväkirja. Siis on nyt näitä, mutta siis wow. Siis sen siis tässä, siis kävin eilen hakemassa kännissä pizzaa. Ja siis sen nyt, koska en niinkään silloin vielä kyennyt syömään yhtikäs mitään, mutta täällä on hirveän hyvää.
tässä on niinkään, tää on niinku markkinapizza. Siis se on puolet on vielä jääkaapissa. Ja siis tää, jätin tämän palan, tätä en halunnut syödä. Siis tää näyttää vitun oksettavalta, mä en voi uskoa, että mä näytän, mut siis tää on vaan siis juustoa. Joten ei jää tää. Mutta siis tota, niin. Tää juusto oli jotenkin pahaa ja sit tää oli jotenkin liikaa. Joten hyvin. Ja sit eilen illalla söin vielä 2 sipsipussia ennen kuin lähdin baariin. Ja nyt syön 1 sipsipussin ja sitten ajattelin syödä cornflake clusters. Eli tämmösiä, mitäs nää nyt on? En tiedä. Cornflakes, maissi. En tiedä, mutta tämmösiä suklaajuttuja syön tässä nyt ja juon mun appelsiini, mango, mehua ja katson Netflixiä, koska paha olo. Oh my god. Siis hehkutin darranpoistajaan mineraali, niinku vissyvettä. Semmosta niinku suolasta melkein, suolasta vettä. Mutta nyt mulla ei oo sitä. Ja mulla on vähän niinku ärsyttää, koska musta, siis tätä. Mutta täällä on nyt vaan niinku normivettä. Mutta siis on siis ihan sika hyvää. Niinku silloin kun on darra, se maistuu hyvältä, se tuntuu hyvältä. Plus siitä lähtee darra pois. Tai se niinku lievittää darran oireita. Mutta mulla ei voi nyt oo sitä. Siis väsyttää ihan sika lopussa hyvää, otan nyt pienet päikkerit. Ihan oltarissa. No niin, nyt on päivän viimeisen aterian vuoro. Tässä on nyt, tää näyttää pizzaa, mutta tää on siis valkosipuli, niinkään leipää, missä on juustoa. Eli periaatteessa valkosipulipizzaa. Ja sit tossa on vegaanimajoneesia. Ja sitten näin. Mut siis on syönyt näitä niinkään 2 tai 3 tänään. Tämä on tyhjä pussi. Koska mulla on vielä 3 jäljellä. Jee. Mutta olen selvinnyt tästä päivästä. Siis ihan sikanälkä. Mutta nyt syön tuon ja menen nukkumaan. Ja sitten huomenna toivottavasti herään ilman darraa. Koska se on vieläkin aika kova. Mutta nyt menen nukkumaan. Ja päätän tämän huomenna sitten. Koska tämä on nyt viimeinen ruoka. No niin, nyt on aamu valinnut ja on aamupalan aika. Mulla on täällä vielä vähän tätä valkosipulipizza-asiaa, sitten vielä margarita-pizzaa. No sen nää nyt vielä aamupalaksi. Herranjumala. Näin. Sen nämä nyt, koska tekee mieli ja on nälkä. Ja haluan syödä noin vielä. Tai sille en halua heittää pois nää ruokaa, joten syön noin. Nyt on aamupala syöty, monen tuntia sitten. Ja tässä nyt päivä nyt eteenpäin. Ja haluan nyt lopettaa tämän videon niinkään tähän. Ja enkä näyttää vielä mun viimeisen aterian. Tai siis niinkään. Tää on nyt tämmönen niinkään. Tää on nyt mun lounas periaatteessa. Silleen nyt on. Kello on 2:30. Joten en tiedä. Kuitenkin nyt on nälkä, joten syön jotain. Mulla on täällä vielä sipsipussi. Nyt mulla on chocolate brownie bites. Sitten mulla on vielä näitä keksiä jäljellä. Ja sitten mulla on myös karkkia. Niin, sen mä syön nyt näitä sen verran, että mulla ei ole enää nälkä. Ja katson jotain YouTube-videota. Mutta halusin nyt kuitenkin lopettaa tälleen, nyt kun näytän nätiltä. Nätiltä vielä. No, mutta nyt oli vaan teille kaikille, ketkä olette silleen, että mun pitäisi syödä enemmän. Ja että ketkä on muutenkin niinkön huolissaan mun syömisestä. Niin tässä näette, että ei tarvitse olla huolissaan, koska olen hyvin ravittu ja ruokittu. Ja ei hyvin. Siis totta kai aina voisi syödä niinkön terveellisemmin. Ja itse asiassa just eilen. Nyt niin kuin ruoasta puheen ollen, siis eilen katoin ihan sikana kaikki noi Jenna Marblesin noit siis ruokavideoita, kun hän on siis vegaani. Ja ne näytti niin hyviltä, ja se fakta, että ne on vegaaniruokia, niin mä oikeesti niin kuin haluan myös ruveta vegaaniksi. Mä lupaan, sit kun mä saan mun oman keittiön, missä mä voin kokata ja säheltää,
niin sit mä alan vegaaniksi. Mä tiedän, että on paska excuse, mutta tota, en halua tuolla keittiössä tehdä mitään ruokaa, koska se on ällöttävä. En tiedä, tuliko tässä nyt viihdyttävä video, tai semmonen, että kiinnostaako ketään, mutta jos tämä nyt teitä kiinnosti, niin ja haluatte lisää, että näytän teille, mitä mä syön. Päivässä tässä nyt 3,5 päivää. 3,5 päivän ruuat, niin tota, ja nää vaihtelee, siis ei mulla, ainut mikä mulla on sama, niin on aamupala. Yleensä jogurttia ja mysliä, tai sitten leipää, tai sitten sipsiä. Mutta tota, näin, toivottavasti nyt piditte tästä videosta. Laittakaa kommentteja tuohon alas, että jos haluatte niinkön lisää tämmösiä videoita, missä mä niinku näytän, mitä mä syön, tai jotain ruokaa. Okei, mä en kyllä halua kokata tuolla, enkä halua niinku kuvata sitä, koska en halua skandaalia taas. Niin kokkaan, teen sitten kokkaan videon, kun mä asun yksin ja mulla on oma keittiö. Mutta tota, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Laitakaa peukut ylös, jos tykkäsitte, tai peukut alas, jos ette. Ja me nähdään sitten ensi kerralla, kun tulet tänne paratiisin maailman alle. Joten siihen asti, heippati, heippati, heippa, bye bitches.